자, 이상한 율리아 집 처음 들어오십니다. 어떨까? 네. Pitääkö mun pitää sitä? Ei tämä pysy. Ei pysy. Ei se pysy varmaan. Tai pysyykö se? Jaha. Valot on jätetty päälle. 아이고 아이고 Aina 아이고. se pitää valoja päällä. Eikö se kuluta sähköä? 아이고. Ajattelin, jos se jää palaamaan, niin silloin menee sähkö. Suomessa kuluttaisi ihan hirveästi sähköä, jos on noin. Joo. No ei taha päästä sisälle, kengät on kaikki tossa. 신발이 너무 많아서. 에이, 뭘 못 들어가. 네, 엄마들은 꽁쪼래. 그러니까. 저걸 왜 못 들어가? 이상하게 나이 들면 이 신발 정리하는 게 부들에 거슬려. 네. 그게 다야. 진짜 정말 보이니까. Otitko sä heti 와, jalasta 어제 sitä? 슬리퍼가 몇 개예요 도대체? Kai ne pitää ottaa, se on aina siitä niin kamalan tarkka. Nyt siitä tulee... Kato. Näit sä? 뭘 No 보셨어요? tuolla on joku keittiön nurkassa, niin 아, 왜냐면 저게 하나하나 버리기 mun täytyy 귀찮아. nää 모아놓고 roskat 한 번에 saada. 가는 거지. mut sitten I건 kato, kun 또 täällä on näin 뭐야? hirveästi näitä. 원래 안 Tiskit on vähän jäänyt. No, Näitä, eikö se ole vielä sijoittanut näitä vaatteita vai mitä? 아 정리 안 했구나. 아, 저 이사 간 지 얼마 안 됐어가지고 다 아직 Paljon sitä 정리를 못 tavaraa. Kato 했거든요. niin kuin tossakin niin kuin. 한숨부터 나오는 mulle 거야. johonkin makuuhuone? Veikö se nyt tonne? minä vein tonne, jos Onko tämä se niinku olisi se makuuhuone? makuuhuone. Joo. No se on täkäläinen tyyli. Okei, no. 네, 그래도 아빠가 Viepä 편 nyt sinne ensin. 들어주시네요. Saataisiin jotenkin asetuttua vähän. Ja sano, että tänne saa mennä. Kaikki on vähän sekasto sänky. 보는 공간 족족 Kaikki 한숨이 on vähän sekasto 나오십니다. sänkykin. Tainnut kun kiire lähtö töihin. 아니 아니. 아이, 아 나는 근데 이해돼. 아니 엄마 아빠가 그래도 오신다 야. 그랬으면 아침에 정리해야지. 얼마나 급했으면 아니 뭐 평소엔 저럴 수 있는데 엄마 아빠가 오늘 오시는 거 알고 있었을 텐데. Mitäs sanot? No, se on sellaista nuoren ihmisen... 그 아빠 이해해 주시네. 아니 진짜 젊은 아니 애들은 근데 어쨌든 바닥이 더럽진 않잖아요. 맞아. 나 바닥에 이거 뭐가 나쁘지 던져져 있진 않아. 않잖아. 나쁘지 않아요. Niinpä ja onhan tää niinku, siis että... Ei siinä luutukädessä Niin. ehdi olla Niin, jatkuvasti. mä otan kyllä takin ihan päältäni. No ota sä takki pois. Mulla ei vielä niin kuumaa ole. Eikö? Mikä tuo huone on tuolla? Mä mietin sitten, että annas vielä olla. Onko täällä joku huone? Siinä taitaa olla huone, joo. 여기도 방 있구나. 방이 두 개야. Täällä on kissat. Aha. Täällä on 아 kissat. 고양이. Hei kissat, terveisiä Suomesta. 세 마리 있어. 아 이뻐라. Täällä on sitä karvaa kauheasti. Joo. Hei, mut nyt kyllä Mut se haju. 지금 뭐 엄마가 어째 이제 예, Sieltähän. 냄새가 나기 onko tästä se 시작합니다. haju kuitenkin? Onko se jostain kissan 그래, ruuista? 우리들은 냄새는 진짜 기가 막히게 아마 음식물 쓰레기 같은데. Ja, täällä on kissa. Mikä siellä? Älä säri vaan. Mikä siellä on? En. Siellä on. Kissan vessat on täällä. Varat parvi. 저게 은은하게 Ei kissaa ole. 쾌한 냄새가 계속 나니까. Eikö? Koska mä epäilen, että siellä on jotain mätää kyllä siellä vessassa. Noita täytyy sitten kyllä vähän putsata noita kissan vessoja. Ei täällä. Hei, mut nyt kyllä mä jäin vaivaamaan tää kun 어머니 käytiin 이제 täällä. 한숨만 쉬시는 Hei. 거야. Ei täällä on kyllä ihan hirveä haju. Ei täällä on kyllä ihan hirveä haju. Mikä tää on? Mikä ihme tää on? Mua oksettaa heti toi haju. Mikä ihme tää on? 아니 딸 집에 와서 토할 거다. Täytyy vähän katsoa. 진짜 남일 같지 않다 이거. Kävisikö sä heti? Eihän tätä pysty... Siis kävisikö sä katsomassa sitä? Huhhuh. Jaa. Siitä on hirveä vaiva, jos sitä pitäisi ruveta nyt jotenkin putsaamaan 변기 물때가 있다. Haju, en tiedä tuleeko se sitten. Kyllä se niinku siellä on voimakas, mutta sillä on niin hirveästi tavaraa. Tarviiko yksi ihminen näin paljon tavaraa? 그래 짐이 많기는 하네 혼자 사는데. Jotain tässä täytyisi varmaan tehdä, kun Pitäisi jotenkin katsoa nyt, että mitä tässä nyt oikein voisi ensimmäisenä. kyllä meidän pitää varmaan nyt sitten tupaan tuliaislahjaksi niin tehdä täällä vähän parempi siivu. 청소를 해주신대요. No juu, on sieltä kun me
teimme 우리 siellä. 엄마 아빠들은 그러더라. Muistaakseni viimeisen kerran, kun 맞아. olimme siellä, teimme suursiivouksen, niin kyllä se liika kiire siinä on suurin syy. Joo, ja väsymys. Niin ei sitä viiti enää tuntia käyttää siivoukseen, että varmaan se mieluummin nukkuu. Niin, että Näin se mä uskon. menee lepäämään Joo. ja se tuntuu niin kuin, se vaan tuntuu niin kuin ikävältä, että 싫은 건 마음이 안 좋은 거지. 사실이지. 그렇죠. 예, 딸이 바쁜 거 너무 잘 onhan se toki 아는데. ymmärrettävää, että ei sitä nyt koko aika eikä joka aamu ennätä laittaa kaikkia. Niin kuin. 아, 이거 뭐 핀란드에서 15시간 비행기 타고 그러니까 오자마자 우리가 지금 죄송하네. 우리가 죄송해. 딸 집 청소하게 생겼어요. 핀란드에서 무슨 출장 청소 부른 것처럼. 어. No minä katson tuota vessaa. Niin. No kato se ensin, koska mä epäilen, että siellä on jotain mätää kyllä siellä Joo. vessassa. Ja jos mä vähän tiskaan nämä astiat, silloin jäänyt nyt nämä lähdetään siitä liikkeelle. No kato se ensin, koska mä epäilen, että siellä on jotain mätää kyllä siellä vessassa. Ja jos mä vähän tiskaan nämä astiat, silloin jäänyt nyt nämä lähdetään siitä liikkeelle. Mut mistä mä löydän jonkun, oliks tää, no tossa on joku tiskirätti. Joo, mä alan tiskata. No ei tässä mitään, ei tässä nyt hätäpäivää, tämähän on nyt ihan normaalia, että ei täällähän on muuten tosi siistiä itse asiassa siihen nähden, että kun tää on muutto ja jaa. vielä osa varmaan purkamatta ja paljon töitä ja sit se vielä 진짜. opiskelee, niin onhan se toki ymmärrettävää, että ei sitten koko 아니 저 말씀을 많이 하셔서 그런가 보다. 설교하시고 뭐 Musta 이러시니까. täällä on kuitenkin niinku periaatteessa. Ei niin. 아빠 너무 힘들어요. 아버님 기빨렸어. 아빠 이런 뭐 상황이 한두 번은 아니실 텐데. Minkähän takia se menee? Säästääköhän se näitä pillejä? Mut mä tiskaan nää nyt. Joo. Jos mä tiedän, onko tää pesuainetta? Joo, on. 자, 이제 Tää on 설거지 pesuainetta. 시작. 예. Ja sit 근데 tietysti, kun se 설거지도 vielä 진짜 tiesi, 빨리빨리. että me alus yrittää siihen ehtiä 평상시 때 kotiin, 어머니 että 설거지 me 많이 안 tullaan. 하시죠? 우리는 핀란드는 다 쉽게 세척기를 써요. 아빠는 말씀 한마디 안 하시고 청소해. 아버님 진짜 이것도 아유 딸을 위해서 네. 근데 아빠는 솔직히 올 때마다 해주셔. 화장실 청소를 해줘. 올 때마다 진짜 딸 사랑이. 아유. Kahvia se on ainakin juonut, kun silloin on ihan kahvissa toi yksi. Niin en mä tiedä, ei kun se on tommosessa lasissa, kato se hänen Jaa, kahvinsa. Mitä ne joo. täällä juo sitä Oh, aiskopia? jaa. Onko se sitä aiskopia jotain? Ja jäänpaloja laitetaan sinne sekaan. Ja outoa. Kyllähän sitä on Suomessakin, Joo. mutta eihän... 아빠는 대단 뒤에서 말이야. 피나시겠어. No ärsytä. Vähän niin kuin jotain semmoista jääteitä. 아, 난 자막 읽기도 힘들어 죽겠어. 자막을 못 읽겠어 지금. 너무 말씀을 많이 하시니까. 우리 오디오 감독님 귀 터졌다고. 청소하는 스타일도 아버지하고 어머니가 다르시네. 야, 아버님 진짜 꼼꼼하시. 엄마는 대충. Täällä haisee nyt vähän paremmalle, mutta en mä tiedä. Mä vielä vilkasen tota hajua. Mutta on siellä vieläkin se haju. 아, 좀 청소 안 해서 난 거였네. 그러네. 청소를 하면 냄새가 없어지네. Okei, niin mä mietin, että jos vaikka tilattaisiin ruokaa nyt. No ennenhän mulla on aina tehnyt mieli sitä, mikä se on se hautajaiskeitto. Pitäisikö tätä panna vähän tännemmäs tätä pöytää? 아버님 너무 조신하게. Yritän vähän mieluummin tänne. No onko sun hankala tähän? Niin, tässä on hyvä. Tämähän on ihan hyvä. Onko tää taas kimtsiä? 뭐야 저거는? 아, 육개장이군요. 뭔가 했네. Jännä, kun kuitenkin Jukkejang on suhteellisen tulista ruokaa. Niin on. minkä sä oot yleensä tykkäät Jukkejang tulisesta 매운데. ruoasta, 그거 드실 수 있을까? No en mä tiedä, mua viehätti jotenkin vaan alun pitäen. Silloin oli jotenkin kylmä, kun joskus mentiin tätä syömään. En muista sitä. Ja oliko mulla peräti, että mulla oli joku flunssa tulossa tai jotain. Ja sitten mun mielestä tilattiin tätä, ja silloin minun mielestä toimi tosi hyvin. Ja sit sä vain kerroit, että se on hautajaiskeitto. Niin sitten mulla jäi niinku mieleen, ja ehkä sitten mä niinku jotenkin mielsin, että no se täytyy olla niinku juhlavaa. Niin, että se lämmitti sut jotenkin niinku sisältä ja sit kanssa. Ja onhan mä niinku... 잘 먹겠습니다.
잘 먹겠습니다. 어머니 왜 엄마 이렇게 매력 있으셔 귀여우셔? 저럴 땐 또. 이거 매울 텐데요. Tää on ihan hyvä. 어. Tää on hyvä. Ihan hyvä. No ihan hyvä. Mä sanon ihan hyvä, koska mä pelkäsin, että tää on mausteisempaa. Miten se sanotiinkaan että koreaksi, että maukasta? Onko se vaan, että massissojo? Joo, kyllä. Tosi hyvä. Joo. Asissoja. Massissojo. Nyt mä huomaan, että mä joudun ottaa tämän käteen, koska tässä on niin hankala syödä muuten. 요것도 뭐 예. 어우. 야 매울 텐데 정말 잘 드시네. 원래 많이 안 먹는다고 해놓고 이렇게 엄청 잘 먹더라고요. 어머나. No kyllähän toi sullekin maistuu kyllä. Tää on hyvä. Ja sitten mun mielestä tilattiin tätä. 아버님은 Tosi hyvin. 밥 말아 드시는 거 아시네. 알아서 그렇게 하더라고요. 네. Ei tässä mitään vahvaa. 오히려 밥을 좀 넣으면 그리고 또 맛이 좀 순화되니까. 아유 잘 드시네. 아이고 김치 잘 드시네 또. Joo, kimsissä on enemmän maustetta kuin keitossa. 야 깍두기도 좋아하세요. Miten sä syötkin sitä noin paljon? Sitten puoli kiloa päivässä voi syödä ihan. 저희 아빠가 매운 거를 되게 좋아하거든요. 그래서 집에서 접시 반 정도는 아예 그냥 김치로 담아서. Syöt sä tuota riisiä ollenkaan? En mä nyt syödä. Mä otan mieluummin tätä. 한식 잘 드시네요. 진짜 잘 드시네. 쌀밥을 잘 드시네. 익숙하지 않으실 텐데. 어머. 반찬이 많지도 않은데. Muuten tuli mieleen ihan niinku toinen aihe. No? Mutta tiedättekö, tää on niinku Karille erityisesti, että tää on, mä en tiedä mikä tää suomeksi on. Mutta tää on kosari. 아, 고사리. 우리는 흔한 식재료지만. 그러네. 해외에서는 고사리로 만든 음식을 거의 본 적이 없는 것 같아. Ja tästä sanotaan, että on tosi huonoksi mieskunnolle. Niin ehkä sun ei kannata, niin ehkä sun ei kannata 뭐 그런 얘기를 아빠한테 해요. sitä, että Ainolla on hauskempi matka. Vähän malli siitä, mitä tapahtuu, kun sitä syö vai? Vähän malli siitä, mitä tapahtuu, kun sitä syö vai? 유머 있으시네. 우리도 빵 터졌어. 코드 좋은데요, 너무. Näköjään. Tää voi käydä aika köpelö. Tää voi käydä aika köpelö. 되게 좋아한다. 진짜. Ehkä jätät syömättä. Niin, minä jätän väliin. 아 너무 재밌다. Eikö se ole terveellistä kuitenkin? Onhan se hyvä, se on niinku hyvä. Mutta onko se hyvä mieskunnolle? 예민해요. 괜히 정력 얘기를 해가지고. 맞아. Onko tässä joku erikoinen, kun tämä on niinku hautajaiskeitto? Joo. Ja mikä tarina, niinku, onko siinä jotain semmoista, että miksi syödään just tätä? 근데 kun 왜 mä en oo 육개장을 siis 먹을까? ihan varma itsekään, 장례식으로. mä oon kuullut, että se punainen väri jotenkin 안 좋은 pelottaisi 기운을. kummitukset pois. Niin sen takia, että on joku tämmöinen taikausko. Niin sen takia sit hautajaisissa yleensä syödään. Joku pahat henget. Pahat henget siis, joo. enemmän ehkä. Ei kummituksia itse. Niin. Tai siis jos ajatellaan, Niin. mutta ehkä tosiaan pahat henget Niin. karkottaa pois ja ehkä sit Joo. suojelee sen sielun jotenkin niinku turvallista matkaa Jotain semmoista. seuraavaan. 감사합니다. 우리나라 문화를 또 이렇게 알려주려고 야, 그건 나도 몰라. 아무도 보통 근데 콩하고 팥 이런 것도 그렇지. 뿌리잖아. 그런 것처럼. 빨간 붉은색이어서. 장례하시는 분 딸이라 이런 거 관심 있구나. 이거를 율리한테 배우네, 우리가. 에 어머나 웬일이야. 그런 거였구나. Mut jotenkin, onko Suomessa mitään semmoista hautajaisruokaa? Että mitä 궁금하네요, aina 진짜. hautajaisissa 뭐 먹어요? hautajaisista 장례식에 jotenkin- 핀란드는? Mutta sitten mun mielestä eri puolilla Suomea on myöskin semmoinen tapa, että voidaan syödä kunkin niin kuin Suomen osan perinneruokaa.
Että kaustisaista juustopaistia sitä voidaan syödä, kun se on semmoinen juhlaruoka kaustissa vähän siellä sun täällä Chichipai. juhlissa. Ja Itä-Suomessa on taas karjalanpaisti. Ja kaikki tällaiset muut. Ja sitten oli sellaisia niin kuin, 다르네요. Niin kuin, että saa ihan kunnolla sit varmaan siinä surun keskellä hyväkin, että saa syödä sit. Ja sitten tänä päivänä nykyisin on sitten sitä, että vähemmän ihmisiä ja muuta, niin on ihan sitten voilepäkakku. Ja sitten on paljon hautajaisia, jossa Mäkin halusin koko ajan. 잠깐만요. 중요한 얘기 하시는데 지금 장례 문화에 대해서 그래도 여기에 전문가신데 그거 Joo, okei. ja sitten on paljon hautajaisia, jossa Mäkin halusin koko ajan pyyhkiä. 야 너무 우리 엄마 아빠 그러니까 같아. 우리 엄마 아빠 같아. 너무 우리 엄마 같으니까. 아니 지금 이제 말문 터지셨는데 Pyyhit taas sitä sen suuta. näytäs tänne. mulla on 아니 뭐 자기 침을 묻혀서 닦아주시는 건가? 야 너무 똑같다. 근데 많이 닦아주셨는데 보니까 와. Karilla maistuu. Kyllä Ainokin söi kyllä aika. Joo, mä en jaksa enempää. Joo. Haluuks Kari vielä syödä lisää vai alkaaks ole? elää seuraavaa ruokaan asti. Ai, että oli hyvä.